Easy Sport on matalan kynnyksen harrasteliikuntaa kaikenlaisille lapsille. Pelastakaa, ken voi. Meidän mielestä kaikilla lapsilla pitäisi olla mahdollisuus liikuntaharrastukseen. Ja tänä päivänä se ei aina välttämättä ole niin. Eli voi olla, että harrastusten hinta on niin korkea, että kaikki lapset ei sen takia pääse mukaan. Voi olla, että se alkaa olla kovin kilpailuorientoitunutta ja kaikkia lapsia ei kiinnosta kilpailu. Kaikki ei välttämättä ole taidoiltaan yhtä päteviä kaikissa lajeissa. Voi olla, että on monta epäonnistunutta kokemusta takana, mikä on sammuttanut liikkumisen iloa ja vetovoimaa. Eikö sulla tunnu yhtä pahalta kuin mulla? Sä oot tehnyt tätä ennenkin. Mä huomaan. Mitäs tää mun hiki? Tämä on pelkkä alkuvenyttely. Me yritetään viedä se liikunta sinne niin lähelle, mahdollisuus kokeilla hyvin monipuolisesti, jotta sieltä löytyisi se oma juttu. Hiihtolomalla Töölön kisahalli täyttyy meidän yhteistyökumppaneista, helsinkiläisistä urheiluseuroista, järjestöistä, jotka tulee tuomaan sinne omia lajejaan kaikille lapsille kokeiltavaksi. Eli kaikki tervetuloa kokeilemaan mahdollisimman monipuolista liikkumista. Hienoa on se, että siellä on samanaikaisesti mahdollisuus kokeilla paljon erilaisia lajeja. Eli silloin käy usein niin, että lapsi alkaa löytää, että toimoa kiinnostaa ja sitten alkaakin niin kuin sieltä ehkä jopa innostuu niin paljon, että jatkaa sitten, etsii sen paikan, missä saa harrastaa samaa asiaa sitten hiihtoloman jälkeenkin.